Joo, eli puhdasaine ja seos sitten, katsotaan vähän niitä käsitteitä. Eli ensin puhdasaine on sellainen, joka koostuu vain yhdenlaisista rakenneosasista, eli siis puhtaassa aineessa on vain yhdenlaisia molekyylejä tai yhdenlaisia atomeita. Et se voi olla yksittäisiä alkuaineatomeja tai sitten voi olla ihan joku yhdiste, mutta siellä ei saa olla mitään muuta kuin sitä yhtä tiettyä ainetta, niin silloin kyseessä on puhdas aine. Eli esimerkkinä tämmöisestä, jossa on yhdisteestä puhtaan aineena, niin sokeri on mun mielestä aika hyvä. Eli sokeri voidaan ajatella, että se koostuu pelkistä sokerimolekyyleistä. Eli siinä sokerimolekyylissä oli hiiltä, vetyä ja happea, niin siellä on pelkästään sitä sokerimolekyyliä, hiiltä, vetyä, happea liittyneenä yhteen, ei mitään muuta, niin silloin se sokeri on puhdas aine. No toinen erilainen tämmöinen alkuainemainen puhdas aine voisi olla sitten heliumkaasu, eli jos meillä on kaasupullossa pelkkää heliumia, niin voidaan ajatella, että se heliumkaasu on siellä puhtaana, eli se kaasu koostus silloin vaan siitä heliumin alkuaineatomeista ja olisi näin ollen puhdasta. No sitten mikä ei olisi puhdasta ainetta, niin esimerkiksi toi kaupan ruokasuola on semmoinen, että se ei välttämättä ole puhdasta, koska sinnehän usein laitetaan sitä jodia, ja näin ollen meillä olisi siellä niitä suolamolekyylejä, eli natriumkloridia, ja sitten sitä jodia sekaisin, eli tällöin kyseessä olisikin sitten seos. Mutta toki ruokasuolakin voi kemiallisena sitten olla puhdasta, eli jos meillä on pelkkää sitä ruokasuolaa, niin silloin se toki on puhdasta ainetta. Sitten nuo seokset, mitäs ne sitten oikein on? Niin seoksessa on taas kahden tai useamman aineen rakenneosia sekoittuneena toisiinsa. Eli siinä vaaditaan vähintään 2 eri ainetta, että meillä on seos kyseessä. Nämä seokset voidaan luokitella tämmöisiin tasakoosteisiin eli homogeenisiin seoksiin, ja siinä siis niitä seoksen rakenneosia tässä homogeenisessa seoksessa niin ei voi silmillä erottaa. Eli esimerkiksi kun me tuohon veteen lisätään suolaa ja sekoitetaan, niin se suolahan liukenee sinne veteen ja me ei pystytä sanoa silmin, että no onko siihen veteen laitettu suolaa vai ei. Niin näin ollen se on homogeeninen seos, eli me ei silmillä pystytä havaitsemaan, että onko siinä yhtä ainetta vai useampaa. Sen sijaan sitten heterogeeninen seos on tämmöinen sekakoosteinen seos, eli siinä pystytään havaitsemaan ne seoksen eri osat ihan silmillä. Eli esimerkiksi kun veteen laitetaan ruokaöljyä, kaikki jotka on ruokaa laittanut, niin tietää, että se öljy kelluu siihen veden pinnalle ja me pystytään ihan silmin sanoa, että no niin, tuolla on vettä ja tuossa pinnalla on öljyä. Eli ne seoksen osat erottuu sieltä silmin nähden, niin tällöin kyseessä on siis heterogeeninen seos. Tuossa vielä kuvaesimerkit, eli toi heliumkaasu oli puhdas aine, eli me voidaan ajatella, että jos tuolla nyt on tuommoinen joku tankki, niin siellä on pelkkiä heliumatomeita, ei mitään muuta siellä tankissa, niin tällöin se on siis puhdas aine. Sitten meillä on suolavesi tuossa, joka olisi siis tämmöinen homogeeninen seos. Mä nyt en piirtänyt sinne niitä vesimolekyylejä ja natriumkloridimolekyylejä, mutta voidaan ajatella, että tuolla on siis vesimolekyylejä, natriumkloridimolekyylejä, mutta me ei silmin tästä, kun me katsotaan, niin me ei havaita niitä erillään. Eli toi näyttää ihan tämmöiseltä perusvedeltä tuossa kuvassa ja näin ollen se on sitten homogeeninen seos. Ja viimeisessä meillä on tosiaan tuo vesi ja ruokaöljy, eli tuolla näkyy tuommoinen keltainen pieni kerros pinnalla, ihan silmin havaittava öljykerros, niin me pystytään siitä sitten sanomaan, että tämä olisi heterogeeninen seos. Jes, ei tämän enempää, niin mennään seuraavaan aiheeseen.